Huomenta vaan. Se olisi uusi päivä ja se olisi toisiksi viimeinen päivä Suomessa. Huomenna on siis lähtöpäivä. Tässä on nyt viimeiset pakkailut alkaa. Tänään laitetaan kaikki kamat autoon. Petivaatteet viedään autoon patja. Huomenna lähtee laiva. Kyllä jännittää. On niin perhosia vattassa ja kyllä ahdistaa ja pelottaa ja miten se auto kestää. Kiitos kaikille vinkin antaneille ja kommentoijille sinne. Kävin eilen Biltemassa. Biltemassahan myytiin magneetteja, veitsimagneetteja. Se on erittäin hyvä siinä Bilteman veitsimagneetti. Mä laitoin, tässä oli sellainen Bilteman tarra, sellainen sinin tarra tässä magneetissa, mitä ei saanut pois. Mä laitoin tollaista, mitä nyt sattuu olemaan, hiilikuitu tarraa tohon. Ihan hyvä tuli tällainen musta. Se tulee tohon veitsitelineeksi. Tää oli tosiaan Biltemas. Tuli 3 eri kokoa. Tässä on nämä lyhyemmät 2. Mietin, että jos mä laittaisin 2 tähän päällekkäin, niin sit se antaisi ainakin tarpeeksi magneettitehoa kokkiveitsille. Kun nuo kokkiveitsit on vähän isompia ja painavampia, niin ne tuppaa sieltä tippuilemaan. Mutta sitten tää lyhythän menishän se tohon. Se on vähän huono ehkä tossa. Sitten tohon. Mahtuuko? No se mahtuis tohonkin väliin justiinsa. Mä en tiedä mitä tässä sit pitelee. Jotain pullon avaajia tai jotain muuta pientä magneettista sälää. En tiedä mitä mutta eiköhän sille jotain tuotteita siihenkin sitten ajan mittaan löydy. Noi on nyt hyvät. Ja noi on itse asiassa jotenkin mun mielestä paljon hienomman näköisetkin kuin sellainen krominen keittiöön tarkoitettu ihan. Se krominen ei olisi oikein tohon, se olisi pistänyt silmää liikaa tossa, mutta tää musta on nyt paljon kivempikin. Niin nämä 3 magneettia Biltemassa 690 vai 790 3 magneettia. Kun sit jos meet keittiöpuolelle, nämä on siis autopuolen, nämä on näitä niinku hylsymagneetteja tollasia, niin siitä Bilteman autopuolelta löytyy. Niin se keittiömagneetti olisi ollut sit 20, 1 kappale. Onneksi tarkastin ennen kuin aloin ruuvailee ruuvei. Eihän tää aukea tää. Tämähän ei toimikaan tos. Olisi tietysti kannattanut varmaan tarkastaa hommat. Menisikö tää lyhyt nyt sit tähän? No tää lyhyt tähän menis. Tohon noin. Lyhkäisellä sitten mennään. Ja Parksidella kiinni. Saa siihen 2 veistä. Eipä multa jää enempää keittiöveitsi ollakaan. Hyvä, että nostanut sitä 20 pitkään. Eihän siitä olisi tullut mitään. Tämähän olisi mennyt koko homma. En tajunnut. Ei voi kaikkia ihminen aina tajuta ottaa huomioon. Nyt tietysti ne veitset kun roikkuu tossa noin, niin ne pitää aina ottaa siitä pois kun
tätä näin availee, mutta se nyt on pikkujuttu se. Että ei tää nyt ihan niinku täydellisesti mennyt tääkään homma, mutta magneetti saatiin seinälle kuitenkin. Että sanottaisiko, että sellainen 2/5. Ostin mä Biltemasta sitten myöskin tällaisen roskakorin. Munhan piti ostaa Ikeassa, ne myy sitä hienoa roskista, mitä monet karavaanarit on suositellut. Se on 20 maksaa se. Tää oli 6,90 Biltemassa. Niin tää tulee tohon oveen. Tonne alas. Tohon noin. Ovi on aina hyvä paikka roskikselle mun mielestä. Toi ovi, se on aina... Se on jotenkin hyvä paikka roskikselle. Sitten Biltemas myy näitä mukitelineitä. 2,50 €. Näistä kun leikkaa sen kaarevan osan, mä oon leikannut tästä näin, niin tän saa 2 ruuvilla hyvin tonne ohjaamoon. Mullahan on, mut se hajos, tarttu hihaa kiinni, niin halkes se edellinen tosta repsikan puolella. Mulla on kuskin puolella ja repsikan puolella mukitelineet. Ai niin, ja sitten olisi vielä sähköpotkulaudan pakkaaminen kyytiin. Tiedä mihin mahtuu, mutta katsotaan. Siinä on Evercross A1. Mä ajattelin, että mä esittelen teille ton Scootin sähköpotkulaudan. Mä oon saanut ton Evercrossilta esittelyä varten ton sähköpotkulaudan, koska mä tarvin sähköpotkulaudan tonne reissuun mukaan. Se on todella kätevä olla mukana. Tollanen sähköpotkulauta. Sillä ajaa auton puskaparkkiin tai leirintäalueelle. Niin ottaa skuuttia ja lähtee kylille pörräämään. Esimerkiksi mä tossa olen katsellut vähän Ranskaa, Dijon kaupunkia. Mä haluaisin käydä jälleen kerran siellä Dijonin ja Fallotin sinappikaupoissa. Siinä on leirintäalue. Tosin mä katsoin, että näyttäisi olevan suljettu ne leirintäalueet, mutta katsotaan nyt. Siihen ajaa leirintäalueelle auto, ottaa skuutti ja pöräyttää sinne sinappikauppaan. On kätevää. Mä hänen skuuteista välittänyt. Mulla ei ollut mitään mielipiteitä niistä, kunnes Tatska Jesse, Espanjassa varmaan muistattekin, antoi mulle testiin sen omansa, että testaappa tota, ja meikä innostui siitä niinku ihan älyttömästi. Heti kättelyssä mä olin, että ei vitsi, nää on käteviä laitteita. Pitää polkasta kerran niinku vauhtia ja sitten kaasua. Alaspäin? Joo. Tästä punaisesta alaspäin? Juu, sä voit koittaakin sitä, että
ne on sitten tosi äkäiset jarrut. Et sitä kannattaa vähän niinku nojata taaksepäin, kun jarruttaa. Ota vauhtia lisää. That's cool. That's very handy. Kuinka käteviä ja kuinka hyvä niillä on ajaa. Niin kuin yllättävän niin kuin mukavaa tuollaisella sähköavusteisella tai sähköpotkulaudalla on vedellä. Niin nyt mulla on tossa tollanen. Tää kyseinen sähköpotkulauta on Evercross A1. Ja tää malli on iso malli. Tää ei oo semmonen pikkukippana. Tää on jopa sen verran kookas ja suht painavakin, että pitää olla joku paikka, missä säilyttää ja kuljettaa sitten matkailuautossa. Et jos sulla on pyöräteline, niin sehän on ihan täydellinen paras vaihtoehto laittaa pyörätelineeseen. Toi ei paina liikaa kuitenkaan sinne pyörätelineeseen. Et yksi tommonen, 2 tollasta, riippuu nyt vähän sen matkailuauton seinän kunnosta, että paljon sinne uskaltaa painoa laittaa sinne pyörätelineeseen. Mä en itse oikein tykkää niistä pyörätelineistä, mitkä on takaseinässäkin. Mä otin tosta Hymeristäkin sen irti. En ajatellut siihen laittaa painoa ollenkaan. Tää on tosiaan iso malli ja tässä on etuiskarit ja takajousi. Niin tää on erittäin mukava ajaa, kun siinä on noin jousitukset. Ja noissa on sitten umpikumirenkaat muutenkin niissä, niin jos niissä ei ole jousitusta, niin ne on aika sellaista tyrryyttämistä, varsinkin hiekkatiellä. Mutta tässä on myös isommat renkaat, tollaset ihan mutapyöräkuviolla, sanottaisiko vähän kookkaammat nuo renkaat, niin ei ole tässäkään hiekkatiellä, niin ei ole mitään ongelmaa vedellä tolla. Jouset ja isot pyörät, niin on todella mukava mennä. Ja mitä toi maksaa tällä hetkellä? Tällä hetkellä hinta on 499. Värivaihtoehtoja on punainen ja sininen. Mulla on toi sininen tossa. Ja tossahan on tosiaan myöskin vilkut. Ja sitten tossa on myös etuvalo, takavalo, jarruvalo. Ja nuo vilkut on varsinkin aika mielenkiintoinen lisä. Nythän on EU:ssa tullut noita uusia lakipykäliä, kaikenlaisia, ja on tulossa sähköpotkulautoja koskien. Ja yksi edellytys on se, että pitää olla valot. Ja tossa on valot sekä vilkut. Sitten myöskin nopeusrajoitus pitää olla rajoitettu 25 kilometriä ja toi menee tasan 25 kilometriä tunnissa. Tossahan on eri nopeusvaihtoehtoja, että se menee kaasupohjassa sitten vain tiettyä nopeutta. Siinä saa kävelyvauhdin ja sitten saa sellaisen ekonomisen vauhdin ja normaalivauhdin ja sitten sportvauhdin. Siinä on eri asetuksia, mitä nopeutta haluaa mennä. Ja tossa on EABS sähköiset jarrut. Jarruista voin sanoa, että on todella tehokkaat jarrut. Että tossa on iso levyjarru takana. No renkaat on tosiaan niin 10 tuumaa. Mä tästä lunttailen vähän tarkkoja faktatietoja. Etten puhu ihan läpiä päähän. Niin ne on tosiaan, kun ne on umpikumia, niin ne ei niin kuin puhkeakaan. Ton paino on 30 kiloa. Tässä on niin gross weight 30 kiloa ja net weight 26,85 kiloa. Tonhan saa taitettua. Mäpäs näytän. Se on tosi kätevä. Tosta vaan napista painaa, avaa hakasen, laittaa lukkoon, se lukittuu tuohon kasausasentoon ja sitä pystyy siitä sitten kanniskelemaan, nostaa auton kyytiin. Silloin kun se on kasattuna, niin se on sentteinä 129 pitkä, 65
korkea ja 64 leveä. Eli semmoiset tilat pitäisi sitten autosta löytyä sohvan alta tai pöydän alta tai jostain, mihin se sitten laittaa takatalliin, matkailuauton takatalliin tai sitten pyörätelineeseen. Kyllä se pyöräteline on kaikista paras. Itsekin ajattelin tuohon, jos olisi ollut vähän enemmän nyt aikaa, niin olisi hitsannut sinne takarunkoon puskurin alta tulemaan sellaisen yhdelle sähköpotkulaudalle olevan niin kuin pyörätelineen sinne. Sellaisen matalan ihan vaan. Se olisi ollut tosi hyvä. 120 kiloa on kantavuutta, eli 120-kiloinen äijän körillä saa tuolla vedellä. Latausaika, tuossa tulee tietenkin verkkovirtalaturi mukana, niin latausaika on 7-8 tuntia. Sähkömoottori tuossa on 500 wattinen, 14 amperituntia, 48 volttinen. Ja se, mikä kaikkia kiinnostaa, on range, eli se kuinka monta kilometriä täydellä akulla päästään. Ja tässä mallissa se on 45-55 kilometriä. Eli pyörästi 50 kilometriä. Se on aika hyvä mun mielestä. Sillä pääsee hyvin leirintäalueelta kaupunkiin ja takaisin. Ja akussa sitten on tietenkin overvoltage protection, high temperature protection, overcharge protection, eli ylilataussuojat, ylikuumenemissuojat ja ylijännitesuoja varmaankin suomeksi. Pakkailut alkaa ole kovassa käynnistäs. Sofia on tuo laittamassa Hymerissä kuumaliimalla viimeisiä köysiä, koristeköysiä sinne köysilistaa, miksi sit nyt sanoo. Eilen nimittäin laitettiin sinne Alkovin kattoa, kun sieltä oli silloin kesällä irronnut se yksi liimaus, kun se laitettiin sitä kangasta, verhoilukangasta sinne Alkovin seiniin ja kattoon, niin se yksi slice sieltä oli irronnut. Ei pysynyt siinä toi sprayliima siinä tapetin päällä. Piti ottaa se tapetti pois, niin se olikin ainoa kohta, missä se tapetti oli enää siinä. Muualta mä olin tapetit repinyt pois. Niin ei pysynyt tapetin päällä jostain syystä. Niin. Eilen laitettiin sit vasta se viimeinen pala sinne, liimattiin ja näin, niin nyt saadaan sitten ne loput köysikoristeet sinne listoihin tai nurkkiin, saumoihin. Ja sitten kattoluukku oli kans siinä kohtaa, niin sen kattoluukun ympärille tuli tosi kiva. Sofia on siellä vielä viimeisiä laittelemassa. Mä tulin tänne laittamaan ruokaa. Ihan viimeinen Snellmanin Aura makkarapaketti lähtee nyt. Ranskalaisia, ihan yksinkertaisesti mennään. Mutta joo, Snellmanin Aura, meikäläisen lempparimakkara. Olihan se ostettava ja viimeiset makkarat huiviin. Sitten on viimeinen yö tässä ja huomenna aamulla sitten lähdetään. On perhosia vatsas, kyllä ahdistaa. Se on hirveä ahdistus jostain syystä, niin kuin meillä molemmilla itse asiassa. Se on, kun kokemukset on ollut tässä nyt vähän huonoja lähdön kannalta aiemmin ja näin, niin tässä ei ole semmoista hirveätä luottoa ja jännittää, miten auto kestää ja näin, että ja jotenkin tästä kun 3 vuotta kuitenkin, kun on tullut itse sieltä reissussa viimeksi, niin matkailuautossa asunut, niin jotenkin kyllä siihen tulee sellainen pian semmonen kynnys niin kuin siihen lähtemiseen jostain syystä. Mä en tiedä miksi, mutta sitä on niin kuin jotenkin tuudittautunut tähän turvalliseen
kotona asumiseen. On kaikki niin helppoa, raanasta tulee vettä ja suihkut toimii ja systeemit ja on hellat ja jääkaapit. No on ne nyt autossakin, mutta you know what I mean. Että mitä täällä nyt tapahtuu? Koirat haukkuu. No ei tarvii, ei siellä ole ketään. Ei siellä ole ketään. Niilo. Joo. Niin on sellainen pieni. On jotenkin vaikeeta niinku lähteä. Tai silleen. Siis. Mut kyllähän se palkitsee. Kyllähän se palkitsee kun lähtee. Ja jos auto kestää, niin se on aivan mahtavaa. Kyllä, van life. Autossa asuminen on mahtavaa. Meikäläisellä ainakin. Sofiallehan tää on ihan eka kerta. Sillä ei ole autossa asumisesta kokemus muuta kuin se pari viikkoa, mitä me Ivekossa ehittiin olla. Kyllähän Sofia siitä tykkää, mutta miten se luonnistuu sitten käytännössä pitemmän päälle? Itsellähän ei ole mitään ongelmaa. Mä silloin Hymerissä, kun asuin silloin edellisessä Hymerissä, niin mitä kauemmin asu, sitä luontevammalta se vaikutti. Ja sitä varmempi mä olin siitä, että mä en ikinä missään vuokra-asunnossa asu, ellei ole pakko. Ja sitten hän kävi mitä kävi ja oli pakko, valitettavasti. Lähtöaamu. Se ei näe, kun on niin pöllinen. Jännittääkö? Vähän se. Ai vähän. Ihan vähän vaan. Näytäpäs sun uutta tatuointia. Aha. Aivan. Sofia otti tatuoinnin. Kyllä on lähdön jännitystä ilmassa. 1,5 tuntia startti. Sitten se on meno. Se on vielä eteinen täynnä tavaraa. Ja näin poispäin. Kyllä. Tankkipullo on tyhjänä. Sitä ei ole koskaan vielä täytettykään. Mä ostin sen torista käytettynä. Tankkikaasupullo, siis täytettävä kaasupullo. Torista ostin käytettynä, mutta ei koskaan täytettynä. Käytetty, mutta ei täytetty. 240 maksoi kaikki ne letkuineen, ulkotäyttöpisteineen ja adaptereineen. Campcon katsastusvapaa kaasutankkipullo. Keväällä se jo ostin. Ja sitä ei ole tosiaan vieläkään täytetty. Toisin sanoen sitä ei ole ikinä testattu, että se varmasti toimii. Sitä mä tässä niin kuin mietin. Tai miksei se toimisi. Mut kun ei ole testattu, niin ei voi 100 varmasti sanoa, että se toimii. Se voi myös olla toimimatta. Sitten me ollaan kusessa, jossa ei meillä ole kaasua, me ei saada lämmitystä eikä mitään. Sehän tässä jännittää. No se selviää sitten, kun Tallinnaan päästään, niin saadaan täytettyä se. Kun Suomessa kun ei ole kaasutankkpisteitä, tankkauspisteitä, joka minun edelleenkin ihmetyttää, mikä vaivaa, missä on korruptio, ettei Suomessa ole. Euroopan maassa, joka maassa on kaasujen täyttöpisteet. Miksei Suomessa ole? Jossain mättää ja pahasti. Ja mitä tekee ystävämme SFC asian hyväksi? Karavan harrastusyhdistys. No ei mitään. Ei tietenkään tee mitään.
menoa nyt. Nyt se on menoa. Se on nyt menoa. Saatiin toi nopeusmittarikin toimimaan. Oli sieltä vaihelaatikon päästä vähän huonosti kiinni. Nyt pelittää sekin. Toi moottorin ylikuumenemisvalohan tossa palaa, sieltä on anturi rikki. Vähän ikävähän se on, mutta se on mitä se on. Täytyy jossain kohtaa koittaa etsiä, kun Espanjaan päästään, niin täytyy koittaa etsiä sitä anturia, jos jostain netistä löytyisi. Mutta nyt mennään Tokmannin kautta. Ollaan pikkusen aikataulusta myöhässä, tai aika paljonkin, mutta pitää mennä vielä Tokmannin kautta, ostaa fairia, tiskiharja, 5 litran vesikannu ja sitten konetiskiainetta, konetiskijauhetta. Nimittäin pitää laittaa tonne harmaavesisäiliöön, eli lavuaariin kaataa konetiskiainetta, jotta peseytyy toi vanha harmaavesisäiliö. Siellä on aika eksoottiset hajut tuolta harmaavesisäiliöstä lähtee, niin konetiskiaine on aika hyvä semmonen säännöllisin väliajoin käytetty puhdistusaine. Se kyllä putsaa hyvin. No niin, satamaan on päästy. Tultiin kyllä hyvissä ajoin, vaikka vähän aluksi meinattiin, että ollaan vähän myöhässä, mutta piti käydä tosiaan siellä kaupassa hakemaan niitä tiskiaineita ja muita, niin meni vähän ylimääräistä aikaa, mutta ajoissahan me nyt sinänsä lähettiin, mutta onneksi ei ollut hirveästi ruuhkaa tossa noin, niin ollaan ihan hyvissä ajoin, vai miten Niilo? Tässä on vielä tunti aikaa ennen kuin portit aukeaa tuolta noin, että hyvin ehdittiin. Täällä ollaan check-in tehty ja ajettu nyt tähän laivaa odottamaan. Tuossa check-in kopilla nainen kysyi, että onhan teillä Fintarra tuolla rekisterikilvellä, kun meillä ei ole tuota EU-kilpeä. Eli EU-kilvissähän on se sininen reuna, missä lukee Fin. Ja sit siinä on EU-lippu. Niin jos sulla on vanha kilpi, vanhanmallinen kilpi, niin kuin mulla, jossa ei ole sitä sinistä reunaa siinä kilvessä, niin siinähän ei silloin lue missään Finland, niin silloin pitäisi olla tarra. Ja kyllähän mä sen tiesin, että tuolla Euroopassa ajellessa se Fintarra pitäisi olla. Ja se mun piti itse asiassa ostaa, mutta se on nyt päässyt unohtumaan. Ja tossa kysyi sitten tosiaan, että onhan teillä se Fintarra. Ja mä olin silleen, ai niin joo, se Fintarra, niin. Ja vaihdoin sujuvasti puheenaihetta koiraan. Ja se meni sit varmaan siinä. Mutta toivotaan, että sieltä nyt ei ketään tuu perästä tullimiehiä käännyttää takas. Mutta mietin vaan, että mistä mä nyt sellaisen tähän hätään saisin, jos Fintarra jos ne nyt vaatis sitä Fintarraa, niin en tiedä, onko tässä nyt mitään huoltsikkaa lähellä tai mitään. Ei varmaan oikein oo tää Katajanokalla. Laivasta täytyy katsoa kyllä sit tuolta Tax Free -myymälästä. Siellä niitä jotain porotarroja, siellä ainakin on niitä kolmiotarroja ja jotain Finland-juttuja, että jos siellä joku Suomen lippu löytyisi, niin liimais sen sitten. Tai joku Fin-juttu, mä en tiedä onko siellä, mutta toivotaan nyt, että siellä on, niin täytyy sit sellainen ostaa taskuun ainakin valmiiksi. Tää on nimittäin vähän huono tää mattamaali, kun tää on sellainen röppönen mattamaali tää, millä tää hymeri on maalattu, niin tossa ei nimittäin oikein tarrat pysy tossa pinnassa, että täytyy sit takaikkunaa varmaan sit laittaa. Mä en tiedä onko sillä jotain sääntöjä, että se pitää olla kilven vieressä vai mitä, mutta varmaan pitää, mutta täytyy nyt katsoa sitten, että kaikenlaista sitä aina eteen tulee. Että.
Täällä ollaan. Väsyttää. Väsyttää, niin vois mennä nukkumaan. Niin, meillä oli täällä näin pre-orderissa tällainen yllätyspaketti odottamassa, että kiitos vaan asianosaiselle. Oi, laitetaan toi tohon. No niin, nyt on perille päästy ensimmäiseen yöpymisetappipaikkaan nimittäin. Tää on Lemme Telkimisala Viron ja Latvian tässä rajalla. Tästä on ihan muutama kilsa tonne Latvian rajalle. Meri pauhaa tossa 10 metrin päässä, 20 metrin päässä. Ja tää on tällainen, tästä on tullut tää meidän vakio pysähtymispaikka nyt täällä. Tää on sen 180 kilsaa Tallinnan satamasta. Niin se just kivasti ajelee tässä. Pääsee illaksi. Tosiaan laivahan meillä lähti kello 14. Oltiin joskus kello 16.30 vai mitä me oltiin sitten ulkona laivasta ja siinä sitten kaasutankkipullo tankattiin ja käytiin kaupassa, ostettiin vähän leipää ja oliiviöljyä ja pientä snäkkipalaa. Niin siinä aina menee aikaa, niin kello on nyt. Paljon kello on? Se on jotain 8 tai 9. Ei kun mitä se? Ei on, eikö se ole jotain? Missäs? Tossahan toi mun puhelin on. No se on 8:15. Eipä tässä nyt sit oikein muuta. Tietenkään ei hikku. Oikeastaan käydä pientä iltapalaa tos ehkä ja vähän dippailee leipää tuohon oliiviöljyyn ja vähän sormisuolaa. Ja oikeastaan sit vaan käytävä Untenmaille. Jaksaa aamulla herätä, sit meillä on huomenna se 500 kilsan ajo ajetaan täältä Lemmeltä. Ajetaan sitten Puolan puolelle Suvalkkiin. Vähän Suvalkin jälkeen siellä on sellainen puskaparkki joen varressa, niin ajateltiin sinne mennä. Jos sinne on se 500 kilsaa, niin jos oikein aikaiseen jaksetaan lähteä ja jos oikein paljon jaksetaan ajaa vielä sen 500 päällekin, niin voi olla, että ajetaan aina Varsovaan asti, en tiedä jaksaako sinne asti ajaa. Mutta katsotaan nyt miten jaksetaan ajella jo tolle, että mutta aika pitkää päivää me kuitenkin pyritään ajelemaan, että ei tässä nyt ruveta niinku ihmettelemään. Mutta se, että tällaisella vanhalla autolla, niin katoin, niin tossa isolla tiellä, niin kyllä se vauhti pysyy siinä 82 suunnilleen. 82, 83, siinä se pyörii. Se matkavauhti. Niin ei täällä nyt niinku ihan älyttömiä matkoja jaksa kuitenkaan päivässä vedellä, että joku 1000 kilsaa niin ei todellakaan niinku. 700 kilsaa sanoisin, että se on jo ihan maksimi. Et 500 menee suht helposti, mutta 700 alkaa olla jo tuskallista. Että tää oli niinku tällainen päivä nyt tää.
Kiitti kun katsoit videon. Nähdään ensi videolla.